Hyvinvointipalveluiden vaikuttavuudessa on tärkeää se, että nämä palvelut saavuttaa oikeat kohderyhmät, sitten tätä palveluiden sisältö vastaa tämän kohderyhmän tarpeisiin, ja jotta me voidaan puhua vaikuttavista hyvinvointipalveluista, niin tämä vaikuttavuus täytyy oikeasti mitata. Ja nyt tässä Active Life Labissa luotiin tällainen toimintamalli, joka vastaa nimenomaan näihin tarpeisiin. Tämä toimintamalli oli kyllä tosi inspiroiva sekä meille että meidän asiakkaille, mutta myös opiskelijoille. Eli meillä täällä häärisit oikeita palvelun käyttäjiä, he pääsivät testaamaan ihan oikeita palveluita, ja sitten vielä opiskelijat oli keräämässä tätä tietoa ja pystyi niin saman tien hyödyntämään sitä tietoa muun muassa opinnoissaan ja ymmärtämään, että minkälaiset tekijät sitten niin vaikuttaa asiakkaiden hyvinvointiin. Tehtiin opinnäyttöä yhteistyössä sitten Active Life Labin kanssa, joka oli tämmöinen tutkimus, jossa tutkittiin nopeusvoiman kehittymistä ylipainoisilla yli 65-vuotiailla miehillä. Ja me tehtiin heille testauksia, haastatteluja, kyselyitä, jonka jälkeen sitten hyödynnettiin tätä tietoa. Tai lopputestauksissa verrataan sitten, että miten he ovat kehittyneet tämän Active Lifein harjoittelujakson aikana. Olen tässä harjoittelussa Active Life Labillä, että viime kesänä tehtiin yksi peli ja nyt sitten tällä hetkellä tehdään toista peliä. Vähän samalla idealla, että pitää saada ihmisiä liikkumaan. Kyllä me mietittiin erityisryhmiä, että tehtiin myös sitten helpompia tasoja, jos ei ihan pysty niin nopeasti vaikka liikuttamaan käsiä tai muuta, niin pystyy just vaikka kuntouttamaan jotain tiettyä raajaa. Nämä kohderyhmät me saavutettiin tällaisella palveluohjausmallilla terveydenhuollosta ja sitten eri yhdistyksistä. Eli esimerkiksi me tehtiin sopimus paikallisen terveydenhuollon kanssa, heidän elintapaneuvonnan kanssa, eli täältä elintapaneuvonnasta ohjataan asiakkaita tänne meidän laboratorioille, jossa myös pystytään mittaamaan, käyttämään näitä meidän mittareita palveluiden vaikuttavuuden mittaamiseen. Eli mulla oli niinku se, että mä tarvisin jonkun vähän potkimaan persuksille, että et saa niitä muutoksia aikaa. Sitten lääkäri tosiaan kertoi mulle tästä elintapaohjaus projektista, mikä täällä on menossa, ja sitä kautta sitten otin yhteyttä ja pääsin tähän mukaan. Kaikista suurin palkinto varmasti oli se, että me huomattiin, miten nämä oikeat asiakkaat pääsee edistämään hyvinvointiaan. Eli usein se tieto jää tuonne pyörimään papereihin ja julkaisuihin, mutta tärkeää on pystyä myös jalkauttamaan se tieto.